Hyvää isänpäivää. Jahas, kiitos. Mikähän se täällä on? Äänilevy. Laitetaanko heti grammariin? Vieläkö on villihevosia? Ja vieläkö jossain mustalainen laulaa ja tanssii mustalaisnainen vanki? Kuusamo. Ba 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 ba. Ole Veikko Nieminen, 20-vuotinen. Minussa on roimaa, alkumiehen voimaa. Kanna minut metsään, apina mies. Erilaiset miehet ja naiset kohtaavat ihmisinä. Sinä olisit saanut kenet vaan, baby, miksi minä? Sinä olisit saanut kenet vaan, baby, miksi minä? Me risteilyohjuksen lailla tuon lämpöhakuisen vastakappaletta vailla. Aina löydämme ihmisen, joka koskettaa sitä traumaa.